Joo, hyvää iltapäivää munkin puolestani. Mä oon Laura Loikkanen ja työskentelen liikenneturvassa suunnittelijana. Liikenneaihettahan sivuttiin jo lyhyesti aamupäivän aikana ja tässä on tutun näköinen käppyrä. Sitä on vaan vähän venytetty toisesta päästä, kun sinne on lisätty nämä ihan pienimmätkin mukaan. Ja vaikka lasten ja nuorten liikenneturvallisuus on parantunut viime vuosina, niin henkilövahinkoja sattuu edelleen ja se piikki ampasee ylöspäin tuossa 15 vuoden kohdalla. Liikennekasvatusta ei kuitenkaan voi aloittaa enää tuossa vaiheessa, vaan se on aloitettava huomattavasti aikaisemmin. Ja jotta se olisi mahdollisimman tehokasta, niin liikennekasvatuksen tulee olla jatkuvaa, sen tulee olla suunnitelmallista, eikä sitä voi jättää vain yhden tahon kontolle, vaan niitä tekijöitä tulee olla monia. Ja tähän mä nyt kasasin esimerkkejä tahoista, joiden kanssa liikenneturva tällä hetkellä tekee yhteistyötä ja mitä me heille tarjotaan. Eli toki aina keinot riippuu vähän siitä, että kenen kanssa toimitaan, mutta tosiaan tarjolla on erilaisia toimintamalleja, materiaalia, koulutuksia, suunnitteluapua. Me kampanjoidaan paljon, ollaan mukana tapahtumissa ja lisäksi vaikutetaan ihan valtakunnallisella tasolla ja siitä sitten alaspäin. Ensisijaisesti lapsista on vastuussa vanhemmat, mutta mukana on paljon erilaisia lasten ja nuorten kanssa toimivia ammattilaisia, ihan neuvolat, koulut, toisen asteen oppilaitokset ja lukiot, erilaiset vapaa-ajan seurat ja toimijat ja lisäksi viranomaiset. Ja yhteistyötä on ollut paljon, se on ollut erittäin antoisaa, toivottavasti myös tehokasta ja hedelmällistä. Ja mä toivon myös, että tulevina vuosina tälle yhteistyölle tulee olemaan mahdollisuuksia ja resursseja niin, että tieliikenteen nollavisio saadaan lasten ja nuorten osalta toteutumaan. Kiitos.